Esittelen teille Suomi-Ruotsin valtioliiton erään päätekijöistä, salaneuvos Rurik Juureniskan. Hän oli ennen kaikkea Vetsäkansan tarinan kertoja. Tämä salaneuvoksen arvonimi kuvaa vastaa nykyisessä systeemissä ehkä pääministeriä. Ja se, että hän siinä ajassa pääministeritasoinen henkilö keskittyy ennen kaikkea metsäasioihin, siis puut, männynkävyt, sammalet, kaikki täällä kuvaa sitä aikaa, että mihinkä ollaan ajauduttu. Tietysti hän vastasi myöskin puistojen puista ja kaikenlaista tällaista puumaisesta, hyvin monipuolisesti, laajasti ymmärrettynä, ihan maaperästä sateisiin, sadevesiin, kaikkeen tällaiseen. Tämä päähine kuvaa tätä hänen tehtäväkenttäänsä. On metsurin kypärän muistuttava silmikko ja takana sitten tällainen myöskin metsurin arboristin kypärässä tavattava niskasuoja. Tässä on myöskin toinen, mistä Rurik halusi muistuttaa, valon ja varjon leikistä. Täällä on kultainen panta ja sitten varjostimet, jotka tuovat sitä metsänomaista valon varjon leikkiä tähän päähineeseen. Rurikhan oli aivan armotettu itse taiteilija, se vaan käkkyrän keräilijä. Metsäreissulta tarttui mukaan ihan ihmeellisiä isompia ja pienempiä oksia, varvunpätkiä, juurakonpätkiä, niin paljon, että kotitilalla tuolla Hämeen ja Uudenmaan rajalla oli kaikki rakennukset täynnä erilaisia käkkyröitä. Erittäin monipuoli, selvästi vanhempi kuin tämän Orangerian hallituksen muut jäsenet. Arvostettu, mutta toisaalta hän arvosti sitten niin kuin myös tätä niin sanottua nuorisoa. Hän oli itse tässä vaiheessa noin 80-vuotias. Omalaatuinen huumorintaju, niin kuin tuossa ajassa vaadittiin, piti huumorilla sitten niitä sen ajan koviakin päätöksiä jollain lailla pystyä pehmittämään. Rurik oli tosiaan tehnyt pitkän uran metsäalalla ja palveli kyllä todella hienosti tässä Orangeriassa. Kiitoksia mielenkiinnosta.